Rikoksen silminnäkijä. Soittaminen, niin kaikki keikataan oli Pohjanmaalla, koska siellä on isoja lavoja ja on tänä päivänäkin vielä. Siellä on nämä vanhat arvot aina olemassa siellä Pohjanmaalla, että siellä hitaasti tapahtuu nämä muutokset. Pohjalaisuutta, se on mun mielestä ihmeellisin, että katsoo tuolla jossain oikein peruspohjanmaalla, että millä ne elää siellä, kun siellä ei näy minkäännäköisiä. Ehkä siellä ei ole oikein paljon mitään, ei muuta kuin kauppiaita pyrot, että myikö ne vaan toisilleen. Näin käy unelmain luototeen, kunhan palaan takaisin. Kutsun sydämessäin. Mä en jaksa lukea näitä. Rankeit. Mä luen vaan otsikot. Mä en jaksa lukea esimerkiksi näitä juttuja ollenkaan. Ei mua tosi toisin sanoen kiinnostaneet ei yhtään. Muuta kuin vaan sillä tavalla, että kun mä katson uutiset, mä katson ne vaan ja en mä niitä jaksa edes sulattaa. En mä niistä, emmekin keskustella edes niistä poikien kanssa, mutta loputtomilla taipaleilla, kun mennään tuolla tien päällä, ei me niistä tollasista ulkomaan poliittisista asioista jutella paljon yhtään. Kotimaan asiat on jotain pääasia. Ei niistäkään kovin paljon. No, kai se on kautta aikoja ollut, mistä muusikot juttelee. No, naiset ja niin poispäin. Laulu ja viikko. Kesän kohokohti on isot festarit, mitä on, ja sitten varsinkin festareiden jälkeen näiden muiden bändien kohtaamiset ja sen kanssa elämöiminen ja sitten lavat, ettei sitä niinku pidä sillä tavalla työnä, kun se tekee kesällä. No, Ruisrock on ihan samanlainen kuin kaikki muutkin festarit, esimerkiksi joku Kaivopuisto, 20 000 ihmistä. Me oltiin siellä just edellisenä viikonloppuna, kun Ruisrockissa noin isot festarit. Se on aika hienoa mennä sinne heittää tangoja sinne, koska se on aika hillitön tilanne. Kyllä se menee siellä ihan komeasti läpi, jengi tykkää. Nuoret on vielä niin jollain tavalla neitseellisiä ja vilpittömiä siinä hommassa, että ne osaa ottaa ton jutun sillä tavalla, että musiikkiahan se vaan on. Niin, kesässä on ehkä sellainen samanlainen joku. Voisi ehkä ajatella sillä tavalla, että jos olisi tällainen, no, nämä argentiinalaiset kuuntelee tangoa ja näitä näytelmiä radioista ja elää niitä tangoja sanomien mukana ja perheenäidit kuuntelee ja elää mielikuvitusmaailmassa. Ja sinne on samanlainen meininki kesällä, että päästetään ihmisillä mielikuvitus enemmän laukkaamaan ja sitten aistitaan tanssilavoilla paljon enemmän kaiken maailman herkkyyksiä ja tällaisia erottiset ajatukset pääsee villimpänä laukkaamaan. Ehkä siinä voisi olla tuollainen joku erotiikan huntune ja siellä avaa ympärillä. Ja ei niistä oikein voi poimia niitä kappaleita erikseen, mutta se on sanotuksissa periaatteessa aina olemassa se lohduttomuus ja määrätty kaipaus ja sitten taas mieletön rakastuminen ja mieletön sellainen kiinnipitämisen tuntuu, jota en mä niitä kappaleita voi yksitellen ottaa esiin, koska kaikissa kappaleissa tapahtuu. Mutta esimerkiksi joku täysi kuu, niin se on aina. Se on aina sellainen, niin se on tosiaan kauniit sanat siinä biisissä ja kaunis melodia. Se on
Niin suomalainen ja niin isänmaallinen kappale voi olla. Säin te suurin olen öisen taivaan. Suomalaisuutta aika paljon. Sitten esimerkiksi toi kaupunki ja tää pikkupaikkakultti ja kaupunki ja tämmönen amerikkalaistuminen ja käsittämättömiä nimiä lukee joka paikassa. Ähtärin kokoinen pikkukylä, niin silloin ne on mainokset on kauppojen nimet, jalka olla jo englantilaisia. Pelkääkö ne sitten, ettei ne uskalla olla? No aina laitetaan tanssilavalla, noissa kolme, niin laitetaan Suomen lippu tuonne takaosastolle ja seinään kiinni. Ja sitten monet ihmiset tulee kysymään, että minkä takia on Suomen lippu. Ei voi ymmärtää sitä, että meidän sellaista isänmaallisuutta. Jossain paikassa on järkkärin tullut ja repinyt se alas. Kysyttiin kesken kaksi järkkäriä lavalle ja repi sen lipun sieltä alas. Ja sitten ei osaa edes viikata sitä lippua, niin kuin Suomen lippu kuuluu viikata. Minkä me tehdään aina joka keikan jälkeen oikeaoppisesti viikataan. Ne repivät ja panivat sen ryppyyn vaan sinne lattialle. Keksittiin sellainen juttu, että tuohon rekvisiitoksi sopii kaksi KK-tyttöä. Niin oikein niitä sanottiin ennen KK-tytöksi nimenomaan. Pantiin Helsingissä sitten tällainen viidakkorumpu systeemillä pakun päälle ja sitten löydettiin kaksi tyttöä ja sitten sanottiin niille leikillä, että ne pyytää äitiltä, kun on vielä alaikäisiä oli silloin, että ne pyytää äitiltä sen kirjallisen suostumuksen, että ne saa lähteä meidän mukaan pyörimään ympäri Suomea. Se oli pelkästään ihan tuollainen joke. No, ne tuli seuraavan kerran mukaan keikalle, niin niillä molemmilla oli äidiltä pyydetty tällainen kirjallinen A4 koko oleva. Vappukissa oli suostumus, että ne